Pelimiehiä vai? No. Pysähdy pelteen! En varma! Anna tulla vaan! Kengenkuva persuksi. Aivan kuten haluatte, ylhäisyys. Ismo, lopeta! Koita nyt rauhoittua! Ota tää. No kyllä mä osaan varani pitää. Oi. Kas niin. Mä oon joskus aika rähmäkäpälä. Terve menoa! Sä oot jäänyt kiinni jo! Niin varmaa joo. Paskaa. Ui saakeli! Menikö homolta pupupöksyyn? Paraskin puhumaan! Koitas nyt käydä päälle? No, hyvä olla. Mitä helkkaria? Ei lataa nyt löydy näin! Kärsivällisyys näissä puhuissa on tärkeää. Voi perhana! Mä arvasin sen! Hienolta näyttää! Ja hyvää tulloa! Mä oon kyllä tehnyt itsestäni täydellisen pellin. Rahantuloa ei voi estää!